Katsotaan tähän rinnalle vähän teoriaa lisää, eli kyllä oli maakurssi. Versiohallinta liittyy tähän kurssiin siinä mielessä aika paljon, eli mä tulen tarjoamaan kaikki nämä esimerkit, mitä mä tässä koodaan näillä videoilla. Niin suoraan, jättä kun tuli maa. Otetaanpas kiva karkki tältä pöydältä. Eli siis teen näissä aloitteissa kaikennäköisiä esimerkkejä äsken. Nyt devasin tuon Hello Worldin superhienon esimerkin. Niin lätkin nämä bit-pakettiin, repositoriin, josta jokainen opiskelija voi ne sitten vaan itselleen suoraan kloonata esimerkiksi harkoissa. Ja se päivittyy periaatteessa koko ajan se repositori, joten sieltä voi päivittää itselleen nämä esimerkkikoodit. Mikä on versiohallinnon tehtävänä? Tietenkin sillä nyt on useita tehtäviä. Eli varmistetaan esimerkiksi se, että koodi on muuallakin tallessa kuin lokaalisti siinä omalla koneella. Etteikö se versiohallinta voi pyöriä sillä ihan samalla koneella. Niin kuin esimerkiksi Gitti nyt tekeekin, mutta että ajatushan on myös siinä, että me saadaan varmistettua se koodi ulkoiselle palvelimelle, jossa se on sitten tallessa, että jos mun joku varastaa mun koneen, niin koodi on tallessa. Voidaan kehittää rinnakkain eri versioita, eli meillä voi olla versio 1, joka on edelleen niin kuin tuettu. Siihen tuodaan päivityksiä ja samalla kehitetään kakkosversiota ja näin päin pois. Ja versionhallinta tietysti mahdollistaa sen, että jos me ollaan vaikka pari päivää koodattu ja huomataan, että hetkinen, että tässä ei ole nyt pätkääkään järkeä, niin me vaan palataan sitten siihen vanhempaan versioon. Otetaan sieltä versionhallinnasta vanhempi versio. No, versionhallintotyökaluja on useita, eli te käytännön ohjelmoinnissa olette tutustuneet keskitettyyn versiohallintaan. Eli tässä oli sitten esimerkkinä SVN eli Subversion. Ja sen käyttö vaatii sen, että meillä on aina yhteys siihen palvelimeen, jonne kommitataan sitä koodia. Eli ilman internettiä ei voi tehdä kommittausta. Sitten meillä on hajautettuja, kuten esimerkiksi Git tai Mercurial. Ja kommittaus onnistuu missä vain, koska varasto sijaitsee hajautetusti jokaisella projektissa mukana olevalla koneella. Eli mä niin kuin ensin teen sen kommittauksen tähän lokaalisti tähän mun koneelle ja sen jälkeen pusken sen koodin sinne ulkopuoliseen varastoon, tietovarastoon. Ja tää tietysti NetBeansille on mikä ongelma, NetBeansien ymmärtää. Tässä äsken mainitut kaikki kolme versiohallintaa suoraan ja sen lisäksi sieltä nyt löytyy sieltä plugareista muitakin, jos näin tarve vaatii. Ja tämä onnistuu ihan hirveellä klikkaamilla, me kohta siihen tullaan. Eli mä käytän Gittiä. Mä en vaadi sitä opiskelijoilta. Opiskelijat saa käyttää sitä, mitä haluaa. Miksi mä käytän Gittiä? Gitti on aika kätevä. Mä oon käyttänyt jonkun verran myös SVN:ää. SVN:n kanssa mulla on ollut ongelmia, Gitin kanssa ei ole ollut. Ja sen takia mä oon siirtynyt Gitin käyttöön. Git on sinänsä aika uusi, että sen alkuunpainijahan oli Linus Torvalds vuonna 2005, kun Linuxin kernelille piti löytää uusi versiohallintatyökalu, kun entisen lisenssointi muuttu. No, Linus sitten muutamassa viikossa koodasi Gitin ensimmäistä versiota, sitten ruvettiin käyttämään. Ja sitä käytetään paljon muuallakin, eli siis alun pitäen Gitillä hoidettiin Linuxin kerneli, ja nyt sillä hoidetaan ties mitä koodia. Suomessa oli näitä on tehty näitä avoimia oppikirjoja, niin GitHubi, Gitin käyttö on siihenkin ollut ihan käypä. Saksassa on lakeja tungettu GitHubille, eli sehän nyt käy tietysti muuhunkin kuin koodin ylläpito, vaikka koodin ylläpito, versiohallinta siihen on se. Tietysti se yleisin käyttövaihtoehto. Gitin suosiohan on siinä aika hyvin noussut, eli se on alle 10 vuotta vanha versio, mutta se on yksi maailman käytetyimmistä versiohallinnoista. Ja tuossa
Eclipsen kyselyn mukaan, joka on suoritettu tuossa kesällä, niin Eclipse, kun siis Gitti oli suosituin. Gitti ja SVN oli yhteensä, tai ne molemmat käytti noin vähän yli 30%. Sitten siellä oli loput 30-35% ja sitten muille. Gitti on siis hajautettu versiohallinta, eli meillä on lokaali tietovarasto, joka me voidaan alustaa tai me kloonataan se jostain internetistä olevasta koodivarastosta. Joo, niin mitä mä nyt yritän selittää. Niin, siis meillä on siis erikseen, meillä on lokaali ja sitten se ulkopuolinen tietovarasto. Tuossa on linkki, mistä löytyy ohjeistusta, jos haluaa GitHubiin päästä käsiksi. Meillä on erilaisia myös näitä ulkopuolisia tietovarastoja tarjolla. Eli GitHubhan on siis käytetty erittäin suosittu. Mä joudun kyllä tuota, pääsenkään tästä klikkaamaan johonkin. Eli täältä löytyy eri tasoiset ohjeet, joilla voi mennä tuonne mukaan. Onhan mulla tännekin tunnukset, mutta mä en nyt niitä muista. Mutta siis GitHub on ihan ok, jos me halutaan jakaa koodia ulospäin. Mikä jottei sinne vaan koodia sisään. Mutta jos me halutaan tehdä tuollainen privaatti, yksityinen repositori, tietovarasto, niin sitä ei saa ilman rahaa. Mutta jos tykkää GitHubista, niin muutaman euron sijoituksella, niin meillä on käytössä sen jälkeen yksityinen tietovarasto. Tämä vaan lisääntyy, tuo on miljoonas kertaa, kun mä yritän tätä nauhoitusta tehdä kaiken maailman ongelmalla puskea. Eli GitHubissa ei pystynyt tekemään privaatteja repositoreja. Bitbucket on siitä kiva, että tämä tarjoaa, voidaan tehdä privaatteja repositoreja. No nyt me ollaan tekemässä kuitenkin sellaista, joka ei ole privaatti. Oli ohjelmointi on meidän repositorin nimi, kai sen voi siis olla ollakin laittaa. Käytetään Gittiä. Me ei nyt tässä tapauksessa tarvita issue trackingia eikä wikiä, mutta jos kun omia repositorioon teette, niin wikillähän voi olla käyttöä, sinne voi kirjoitella ryhmässä sitten kaikkea kivaa. Mulla siis tosiaan tänne tunnukset oli jo tehty, joten en niitä nyt enää uudestaan tehnyt, mutta jos tunnuksia ei ollut, niin tietysti ne täytyy ensin tehdä. Ja nyt meillä on sitten repositori. Ja yllätys, täällä ei nyt tällä hetkellä ole yhtään mitään. No me ei ole nyt starttaamassa Scratchista, vaan meillä on olemassa jo koodia. Ja tässä nyt kerrotaan, että tonnessa koodi pitäisi nyt sitten dumppaa. Jos me käytettäisiin komentoriviä, niin tuossa olisi suoraan komennot siihen, mutta emme nyt käytetä komentoriviä, kun meillä on NetBeans. Eli yritetään tunkaista tämä koodi tuonne äsken luotuun repositoriin. Eli ihan ensimmäiseksi me mennään tänne Team-valikkoon, eli versionhallintahan nyt yleensä ottaa on tällaista enemmän kuin yksinään tehtyä, mutta totta kai yksinkin saa omia koodeja versioida. Tämä meidän nykyinen koodi, me halutaan nyt se initialisoida. Ja tämä meidän lokaali, paikallinen repositori asennetaan tähän, alustetaan tähän samaan hakemistoon, jossa tämä meidän koodi on, eli painetaan OK. Nyt tänne ilmestyy versionhallinta, kikkarekuvat, noin. Nyt meillä on siis olemassa repositori, mutta me ei ole laitettu sinne vielä yhtään koodia, eli tämä meidän projekti pitäisi kommittaa sinne. No meillä löytyy täältä nyt sitten oikein näppäimen kautta kittivalikko, josta me voidaan kommittaa, tai sitten mennään täältä tiimivalikon kautta tulee nyt sitten myös vastaavat. Eli
kommitetaan tämä meidän koko projekti tänne näin, eli ja sinne on nyt menossa vain yksi tiedosto. Mikähän, en osaa sanoa, miksi se heittää sinne vain yhden. No katsotaas, joo, tää voikin olla näin. Palataan asiaan kohtaan. No niin, eli sitä nyt sinne kommitetaan ainoastaan tää meidän Java-tiedosto. Ei se mitään. Jos me painan tästä nyt kommittia, niin sittenhän sinne menee tää koko meidän projekti. Katsotaas, joo, nyt se ottaa nää NetBeansin tällaiset projektitiedostot, eli periaatteessahan sillä nyt ei ole väliä tässä tapauksessa, onko ne mukana vai ei. Mutta koska mä haluan, että tää on silleen, että kun tän repositorin lataa, niin tää luo suoraan projektin, jonka voi ajaa, niin me otetaan nääkin nyt mukaan. Eli kommitetaan koko kakka sinne. Nyt meillä on jo kaksi kommittia tässä meidän lokaalissa ympäristössä, mutta ei ole yhtään vielä lyöty tänne näin, eli tää on edelleenkin tyhjä, jos mä nyt tästä refressaan tämän näin, niin ei näy mitään. Joten halutaan siis tietysti tuo koodi nyt sinne ulkopuoliseen repositoriin, sen takia meillä on täällä TeamWanikassa remote, ja nyt me halutaan pullata se tonne, ei kun puskea siis tonne ylös upstreamiin, mutta ei valita tota vielä, koska me on asennettu asetuksia, me vedetään ensimmäisellä kerralla tosta push, ja päästään valitsemaan, minne se on menossa. No tännehän me sitä ollaan nyt tunkemassa, ja nythän mun täytyy tänne tietysti tunnukset syöttää, koska tuonne repositoriinhan nyt ei ihan kuka vaan pääse koodia työntämään tietenkään. Sieltä saa kyllä kuka tahansa ladata, mutta sinne ei pääse työntämään. Noin ikkästään. Katsotaan, menikö koodi oikein. No ei tietenkään mennyt. Pitäkö se nyt sitten olla isolla ohjelmalla, mitä täällä luki? Mitä minä nyt taas typoilen? Nyt päästiin läpi, jotain minä nyt typoilen. No, me otetaan täältä meidän lokaalista branches master, ei meillä tällä hetkellä mitään muuta olekaan. Se me halutaan työntää linjoille ja remote branchissa ihan sama juttu, eli masteriin mennään nyt. Oikeastihan koodataan johonkin muualle, mutta mennään masteriin. Doi! Jeps, nyt meillä on tehty tota, me on puskettu tää meidän koodilinjoille. Sinne kaksi kommittia oli siis tosiaan tehty. Jep, jep, jee. Eli tuota, mitäs muuta nyt keksittäisiin. En tähän nyt mitään readmeitä ollut tehnyt, mutta äkkiähän tähän nyt sellainenkin saadaan. Sinne. Elikkä sitä tungetaan vielä jotain muuta koodia tänne kaveriksi, niin saadaan tähän vähän parempaa visiota. Tehdään tähän nyt vaan joku yksinkertainen force-ilmukka, jossa me alustetaan kaksi muuttujaa. I on 0 ja J on 0. J on 10. Molemmat on integer-tyyppisiä muuttujia. Mennään tätä silmukkaa niin pitkään, kuin I on vähemmän kuin itse asiassa. Lähdetään ykkösestä ja mennään kymppiin asti. Ja kasvatetaan iitä joka kierroksella ja p
pienennetään jiitä joka kierroksella ja sitten tulostetaan ulos. Nyt ei käytetä tuota printlinea, vaan käytetään pelkkää printtiä. Ja tulostetaan i kertaa j. Ja sen lisäksi tulostetaan aina välilyönti siihen perään. Ja sitten kun päästään tähän ihan loppuun tuon läpi, niin sitten tulostetaan sinne loppu. Katsotaan mitä tämä koodi tekee. Se tulostaa tolleen kivasti numerosarjaa. Eli nyt me päivitettiin tämän koodin. Nyt on tällä sinisellä, eli koodi on muuttunut. Me voidaan taas tuosta valita, että kommitetaan tämä meidän muuttunut koodi. Eli me lisättiin sinne nyt tuo for-silmukka, kommitetaan ja pusketaan ylös. Nyt kun sinne oli lisätty se readme, niin nyt se valitti siitä. Merketetään. Ja jatketaan sitä puskemista. Katsotaan mitä tapahtuu. Saatiinko taas demoefektejä aikaiseksi vai menikö kerralla läpi? No niin, eli nyt sinne on se readme on lisätty ja sen lisäksi me ollaan nyt merkitetty ja lisätty toi for-silmukka. Eli nyt jos mennään katsomaan mitä täältä löytyy, tää on tää meidän kommitti. Ja tää on se mitä me sinne lisättiin. Näkyy vihreällä, mitä ei poistettu yhtään riviä. Ja kuinka tämä nyt sitten toimisi, jos me haluttaisiin tyhjästä, eli otetaan tämä meidän repository talteen, eli täällä meillä oli ohjeet, että täältä pitää hakea nämä meidän koodit, eli miten se tapahtuu. Se tapahtuu niin, että me nyt tästä suljetaan tämä nykyinen projekti, eli meillä on periaatteessa tyhjä NetBeansi, me voidaan tuolta ottaa vaan gitti, kloonata ja mitä kloonataan, no tämä nyt kloonataan, varmasti oli oikea uri. Eli nyt kun me kloonataan, niin tämä onnistuu ilman tunnuksia, eli kuka tahansa voi tuon repositorin itselleen kloonailla. Ja nyt minne se tungetaan, niin tungetaan se nyt vaikka tollaiseen paikkaan testinkin, ei sillä nyt niin väliä. Ja masteria otetaan kehiin ja näin. Mitäs sieltä löytyy? Nyt NetBeans ilmoittaa, että sieltä projekti on löytynyt, joten avataan se projekti. Me saatiin sieltä projektikoodi auki. Täällä on meidän oliokurssi ja tämähän toimii. Painoin taas, mitäs minä nyt painoin? Eikö niin? Joo. Ajettu. Jee. Sittenpä mitäs muuta, ei muuta. Tämä riittänee tästä tällä kertaa näin.